Rodin. Turrell ampuu Malisen mailla ja Lapa on siinä kyllä jäässä. Ja Malinen itsekin huokaa ja katselee hallin kattoa kohti, että nyt eivät pysyneet kädet oikein lukossa. Tästä laukoo Elmeri Eronen IFK:n johtoon ylivoimalla 1-2. Ja on kyllä komea pyssy vastakiekkoon Teemu Eroselta. Toisen erän toiseksi viimeinen peliminuutti käynnissä ja lukemat ovat 1-2. Näin mennään toisen erän viimeistä peliminuuttia. Kiekko on Zach Hudishilla. Petrus Palmu. Aukoo ja siitä irtokiekko pomppii ja sama mies on asialla. Peli on 2-2 ja maalintekijänä Oula Palve, jonka päätä ei kylmää edes maalin edustalla. Vielä vartalo harhautus Lankinen sivuun ja heti seuraavassa vaihdossa peli tasoihin 2-2. Maalien välillä ainoastaan 1:04.